No niin, siis tässähän nyt ollaan Pekan sanoja lainatakseni hyvän äärellä, kun ollaan suomalaisessa metässä. Ja marjaa on, puolukan marjaa on jonkun verran, niin kuin huomata, vaikka se kyllä on tuolla enimmäkseen lehtien peitossa, mutta kyllä sitä on sitä marjaa. Että hyvä olisi poimia tämmöinen talteen tuommoinen vitamiinipommi, mikä puolukka on. Ja tuossahan meillä on vehkeet vieressä. Ja mitenkä tämmöisellä myllyllä, tässähän on kato tuommoinen harava ja sitten on tuommoinen astia. Ja tämähän menee, jos lähdetään poimimaan sitä puolukan marjaa, niin se menee sillä lailla, että tämä kihveli, joka me sovittiin justi, että tämä on kihveli, tämä astia tässä näin, niin kihveli asetetaan tuohon puolukan tyvelle noin. Sitten otetaan tämä harava näin. Tämmöisellä otteella huomaa hansikas, että käsi kestää paremmin kovaa käyttöä. Ja sitten tuosta tempastaan harava siihen puolukan tyvelle ja hiukan vetästään, niin kas vain sinne ilmestyy muutamia marjoja sinne astian pohjalle. Ja niin se sitten menee, että kun tuosta varovasti työskentelee, niin marjoja kertyy, mutta sitten jos haravaa heiluttaa siihen malliin tätä näin, että sillä lailla, että ei silmä tavoite, niin sitten sitä marjaakin rupeaa kertymään vähän vikkelämmin. Semmoinen keksintö tämä sitten on.